Ja nyt päästään oikein kunnon asiaan. Vähän funktio- ja sen derivaatan kuvaajien välistä yhteydestä pari esimerkkiä. Ja siinä on ensimmäinen funktio fx x kolmanteen minus x toiseen minus 6x plus 2. Ja kuvaaja näkyykö siinä. Sitten meillä on x-akselilla yksi kohta, jota voidaan liikutella. Ja sitten on piste tuolla funktion kuvaajalla, joka liikkuu tuon x-akselin kohdan mukaisesti. Ja haluttiin siis miettiä, että minkälainen on tämän funktion derivaattafunktion kuvaaja laittaisin tangenttisuoran näkyviin tuohon x vastaavaan kuvaajan pisteeseen, ja nyt oltiin siis kiinnostuneita tuon tangenttisuoran kulmakertoimesta. Laittaa sen näkyviin, niin siellä näkyy, että tuossa kohtaa esimerkiksi tangenttisuoran kulmakerroin on 6,8, ja tarkoittaa siis sitä, että derivaatan arvo tälle funktiolle f kohdassa, mikä tuo x-arvo tuossa nyt onkin, ehkä miinus 1,7, niin, se on 6.8. Laittaas se derivaatan lauseke näkyviin, se on tossa. Eli kun derivoidaan tuo f-funktio, niin sitten tulee tollanne. Ja sitten se derivaatta-funktio arvo näkyy tuossa. Eli kohdassa miinus 1.6. arvo on 6.8, eli että kuvaajalle miinus 1,6 vastaavaan kuvaajan pisteeseen piirretyn tangenttisuoran kulmakerroin on 6,8. Ja nyt jos laitetaan sitten näkyviin vielä piste, jossa koordinaatteina on tuo valittu x-akselin kohta ja sitten tuo siihen x-akselin kohtaa vastaavan kuvaajan pisteeseen piirretyn tangenttisuoran kulmakerroin, niin silloin me saadaan piste, joka kuuluu tuon funktion f, derivaattafunktion, F-pilkku kuvaajalla. ja nyt jos lähdetään siirtelemään tuota xää, niin huomataan, että meille piirtyy tuonne Fn derivaattafunktion eli F-pilkun kuvaaja eli tuolta kun tullaan vasemmalta oikealle päin, niin ensin mennään jyrkästi jyrkästi ylämäkeen eli hiihtäjä hiihtelee, jos kuvitella että hiihtäjä menee siellä, niin hiihtäjän sukset osoittaa aika jyrkästi ylämäkeen jolloin se derivaatta on positiivinen, ja sitten se mäen jyrkkyys lähtee loivenemaan, se on edelleen positiivinen, eli mennään ylämäkeen, mutta se loivenee, eli tuo korkeusarvo lähestyy nolla ylhäältä päin tulle, eli mä jyrkkyys pienenee. Jos ollaan tuolla hirmu korkealla, niin silloin mennään jyrkästi ylämäkeen, eli tuolla kun mentiin jyrkästi ylämäkeen, niin arvo on korkea, suuri positiivinen arvo. Ja sitten kun mäki loivenee, loivenee, loivenee vasemmalta oikealle mentäessä ja lopulta päädytään siihen, että hiihtäjä suksesta ottaa paaka suoraan, eli ollaan tuommoisen tässä tapauksessa mäen laella, niin silloin derivaattafunktio eli tangentikulmakertoimen arvo on nolla. Ja silloin siis tuo derivaattafunktio on x-akselilla, eli korkeusarvoltaan nolla. No sitten kun jatketaan eteenpäin vasemmalta oikealle, niin tässä tapauksessa lähdetään sitten kääntymään niin, että tulee alamäki ja pääsee Valdifiemen MM-kisoissa painelemaan kovaa vauhtia alamäkeä ja sillä derivaatta on negatiivinen, eli sukset osoittaa alaviistoa ja hiihellä alamäkeen pitkän matkaa, kunnes tuolla sitten ensin se alamäen jyrkkyys jyrkkenee ja sitten tuossa kohtaa se jyrkkyys lähtee loiventumaan. Edelleen mennään alamäkeen, mutta se jyrkkyys lähtee loiventumaan. Eli se mäki lähtee profiililtaan kääntymään takaisin tasaisemmaksi päin, vähemmän jyrkäksi. Eli sen takia tämä derivaatan kuvaaja lähti ylöspäin menemään, koska se mäen jyrkkyys lähti vähenemään. Edelleen mennään alamäkeen, mutta vähemmän ja vähemmän jyrkästi. Ja sitten lopulta päädytään siihen tilanteeseen, että ollaan tuolla mäen alla, tuommoisessa notkelmassa, ja hiihtäjän sukset osoittaa hetkellisesti vaakasuoraan, ja näin oli derivaatta saa arvon nolla. Ja sitten sieltä kun hiihtäminen jatkuu vasemmalta oikealle. Ja lähdetään kipuamaan ylämäkeen, ja ylämäen jyrkkyys kasvaa ja kasvaa, eli tangentin kulmakerroin kasvaa tuolla. Ja näin ollen tuo derivaattafunktion kuvaajan korkeusarvo myös siellä nousee ylemmäs ja ylemmäs. Eli näin muodostu funktion f derivaattafunktion kuvaaja. Ja laitetaan siihen vielä tuo derivaattafunktion lauseke näkyviin. Ja sitten tuo derivaattafunktion arvo vastaa sitä, että lasketaan tuota tangentin kulmakertoimen arvoja, eli esimerkiksi kohdassa 3.2, missä tuo x-akselin kohta tällä hetkellä on, niin siinä tangentin kulmakerro on 14.4, yhden desimaalin tarkkuudella esitettynä. Ja katsotaan sitten rationaalifunktiolle sama juttu. Pikkasen monimutkaisempi lausekkeena 3x 2 plus 1 jaettuna x 2 miinus 4. Ja tuolla funktiolla on epäjatkuvuuskohdat, nolla nollakohdissa, eli kun x on miinus 2 tai x on plus 2. Ja tehdään samalla tavalla kuin edellistäkin, eli laittaisiin tangenttisuora tuohon kuvaajalle. Ja kysymys on siis, että mikä on tangenttisuoran kulmakerroin, kun tullaan tuolta vasemmalta. Ja siellä huomataan, että derivaatta on aika lähellä nollaa, eli hyvin lähellä vaakasuoraan on tuo tangentti. Ja sitten kulmakerroin lähtee kasvamaan, mennään ylämäkeen ylämäkeen, eli derivaata-arvo kasvaa. Se lauseke sinänsä on tuon näköinen, ja se nyt ei ole tässä oleellista, että mikä se lauseke on. Se on derivointiharjoittelutehtävä sinänsä, mutta tutkitaan nyt kuvaajan ja derivaatan kuvaajan välistä yhteyttä. Laitetaan tangentin kulmakerralla näkyviin, eli tuossa kohtaa 1.3, sitten se pienenee lähemmäs nollaa tuolla, ja kasvaa tosi isoksi. Sitten kun hypätään miinus kakkosen oikealle puolelle, niin tullaan tuolta, jyrkästi kasvain ja sitten mäki loivenee ja tullaan tasaiselle. Noin, derivaatta käy nollassa, eli käy vaakasuoralla, hiihteen sukset vaakasuorassa ja sitten lähdetään menemään alamäkeen noin. Ja sitten taas kakkosen oikealla puolella hypätään tuonne seuraavalle pätkälle tätä kuvaaja ja tullaan sieltä alamäkeä lasketelle. Ja laittaa näkyviin se kuvaajan piste tuohon, eli derivaattafunktion kuvaajan piste. Eli tuolla, jos x on miinus 5,8, niin tangentin kulmakerro on 0,2, eli derivaattifunktion korkeusarvo on 0,2, eli hyvin lähellä x-akselia. Ja siitä se derivaattifunktion kuvaaja lähtee korkeusarvoltaan nousemaan, kun tuo tangentin jyrkkyys kasvaa, eli kulmakertoimen arvo kasvaa. Ja sitten kun hypätään tuonne miinus kakkosen oikealle puolelle, niin se piste sitten tulee sieltä kohta näkyviin tuolta ylhäältä. Eli derivaatta on positiivinen, niin derivaattafunktion kuvaaja on x-akseli yläpuolella. Ja kun mäki loivenee, niin derivaattafunktion kuvaaja lähestyy korkeusarvoltaan nollaa, eli se lähestyy x-akselia ylhäältä päin tullen. Ja sitten kun hiihtäjän sukustas ottaa vaakasuoraan, niin silloin derivaatta on nolla. Tangentin on nolla. Ja sitten kun lähdetään menemään alamäkeen, niin derivaatta on negatiivinen, suksetas ottaa alaviistoa vasemmalta oikealle mentäessä. Ja näin sitten derivaatta menee enemmän ja enemmän negatiiviseksi Derivaattafunktion kuva ja menee jyrkemmin ja jyrkemmin tuonne negatiiviselle puolelle. Ja sitten taas, kun x menee kakkosen oikealle puolelle, tullaan tuolta alamäkeen ja nyt derivaatta on negatiivinen, eli se kuvaajan piste tulee nyt ilmestymään tältä alareunasta kohta meidän näkyvillä. Sieltähän se tuli. Eli mennään alamäkeen, joten derivaatta arvot on negatiivisia. Ja sitten mäki loivenee ja loivenee. Vielä mennään niukasti alamäkeen, miinus 0,2 kulmakertoimena. Mennään. mennään kuitenkin alamäkeen edelleen, eli tuo derivaattafunktion kuvaaja on negatiivinen, mutta hyvin lähellä x-akselia, x-akseli alapuolelta x-akselia lähestyä. Ja sitten jos laitetaan tuo täydellisenä tuo kuvaaja näkyviin siihen, niin se olisi siinä, eli täydentää nuo katkelmapätkät, mitä sieltä jäi vähän puuttumaan. Mun nimi on Selber Janne ja katsoit just ja sen derivaatan kuvaajien väliseen yhteyteen liittyviä esimerkkejä.